Moi! Hyvä peruslaskutaito on tärkeä arjessa tarvittava taito, ja sen varaan rakentuvat myöhemmin opittavat matematiikan sisällöt. Jos lapsella ei ole sujuvaa peruslaskutaitoa, on uusien matematiikan sisältöjen oppiminen hankalaa. Erilaisia laskustrategioita voidaan harjoitella pelinomaisen toiminnan avulla, ja tämä ajatus on Selkis-harjoitusohjelman taustalla. Selkis-materiaalit on tarkoitettu matematiikan haasteiden tukemiseen ja ne on kehitetty Niilomäki-instituutin ja Walterin yhteistyönä. Materiaalien toimivuus perustuu tutkittuun tietoon ja pelinomaiseen harjoitteluun. Saatavilla on erikseen yhteen- ja vähennyslaskun tukemiseen tarkoitetut materiaalit. Selkis-pakettien mukana tulee valmis harjoitusohjelma, jota on helppo seurata ja soveltaa lasten ikätason mukaan. Lisäksi molempien pakettien mukana tulee erilaisia välineitä ja materiaaleja harjoitusten tekemiseen. Selkis-harjoitusmateriaalissa tavoitteena on ohjata lasta pois luettelemalla laskemisesta ja opettaa tehokkaampia päättelyyn ja muistista hakuun pohjautuvia laskustrategioita. Harjoitusohjelmat on suunniteltu alkuopetusikäisten, mutta myös sitä vanhempien lasten yhteen- ja vähennyslaskutaidon tukemiseen. Selkis-materiaalit ovat saatavilla sekä Niilomäki-instituutin että Walterin verkkokaupoista. Lisäksi Niilomäki-instituutti järjestää aiheesta myös koulutusta.